hetkellä on meillä soittovuorossa Sauli. Moi. No hei hei, hyvää iltaa ja kiitos hienosta ohjelmasta. Rikullehan nämä Naantalin seudut on tuttuja. Tänä askarruttaa sellainen sarjakukkainen, kerrottu sarjakukkainen, joka on vallannut valtavia alueita, jonka minä ainakin nyt tuli huomanneeksi melkein eka kesänä. Enkä löydä sille muuta selitystä kuin palsternakka. Ja tuntuu hiukan omituiselta, kun on viimeksi kohdannut keitoissa tuo palsternakka. Voiko se olla mahdollista? Se on keltakukkainen siis. Kyllä palsternakka on tietyissä paikoissa. Kyllä se menestyy erinomaisen hyvin, niin kuin tienvarsilla esimerkiksi pitkin. Sitä on Hämeenän ympäristössä on ollut kauan ja sitten tienvarsilla siellä ja jossain tuossa Itä-Uudellamaalla on kulkenut, niin siellä on tienvarsilla, että kyllä se leviää tämmöisiin paikkoihin. Tästä mä nyt osaa suoraan sanoa, että onko se nyt sitten kovasti niin kuin noin yleisesti runsastunut tällä nykyään, mutta voihan olla. Joo, mä oon havainnut palsternakkaa teiden varsilla ja se on paikotellen hyvinkin runsas, joo. Eli varmaan havainto on oikea. Aika dominoiva sitten, kun se pääsee vauhtiin. Joo, nimenomaan dominoiva ja sitten mä oon ajatellut, että tietysti kyllä jarrut pohjaa mennä keräämään vähän mausteita. Juuret on jo kaivettu. Nimenomaan. Mitäs toinen kysymys, joka oikeastaan sivuaa sitä edellisen kesän aihetta. Mä oon kovasti vainonnut, että löytäisin ojakärsämön, joka nyt on ihan tavallinen tuttavuus yleensä. Mahtaisikohan viime kesän kuivuus vaikuttaa, että niitä ei kyllä juurikaan ole näkyviin putkahtanut? Leena. Joo, mä oon ihan saman havainnon tehnyt ja kun mä tätä niittykukkapenkkiäni perustin, niin huomasin ihan saman, että ojakärsämöt on, en tiedä onko vähentyneet vai mikä, mutta kun se on semmoinen vähän kosteimman paikan kasvi, niin ennen niin sanotusti lapsuudessa sitä näki enemmän, mutta nyt se on joutunut väistymään. Mutta saanko kommentoida vielä puutarhurina tuohon palsternakka-asiaan? Kun joskus on jäänyt palsternakkoja nostamatta syystä tai kolmannesta sitten omasta pihasta, niin talvi, jolloin ei ole kovaa routaa, niin ne on jatkanut keväällä ihan onnellisena. Mutta annas olla, kun on kova routa, niin se juuri on kääkähtänyt. Ja nyt on ollut aika leutoja talvia, semmoisia, Virossahan palsternakka on aika yleinen, niin palsternakan juuret porskuttaa talven yli ja jatkaa siitä eteenpäin. Mä en ole kyllä kaivannut niitä ylös, että olisiko ne sinne soppaan kelvollisia, mutta mun ajatus on se, että palsternakan yleisyys johtuu siitä, että meille on ollut vähän routaisia talvia. Aha, joo. Se näyttää kuitenkin leviävän nyt. Joo, se leviää aika hyvin, mutta täytyisi tehdä koekaivaus, että se ei tarvitsisi enää pihalla, että kun se itää niin kauhean huonosti, niin voisiko se ruveta keräämään tuota luonnosta? Täällä ainakin piisaa. Kiitoksia hei, kovasti. Sauli, saaks kysyä muutaman kysymyksen? Yksi kysyy, että nyt kun tämä valkolehdokki on sun lempikasvi, niin mites tänä vuonna ootko päässyt retkellä näkemään sitä? Totta kai. Hienoa. Siis, illalla kun lähtee liikkeelle, niin ei tarvitse silmiä käyttää leppoisa kesäilta, niin tuoksuu. Hieno homma. Tuoksu tuo vierelle. Ja sitten tämä toinen juttu, kun me oli viime kesänä puhetta, että sä oot joskus kouluaikoina kerännyt tämmöisen kasvion, ja me tässä ennen lähetystä pohdimme, että mikä merkitys sillä on, että kerää kouluaikoina kasvion? No, ei sillä mulle kovin paljon ollut merkitystä. Se oli muista ehkä pikkusen semmoinen kiusallinen taakkakin, kun piti vanhempien sisarusten kasvioista sitten väärennellä niitä omaksensa. mutta muutoin, siis kukat on käsittämättömän kauniita ja erityisesti mä kerään, mulla on nyt 104 vaintoa tältä kesältä. Hämmentävää joskus ajatella, kun näkee esimerkiksi sitten vaikka Ranta-Alpin ja Mesiangervon vierekkäin. Ja sitten jää tuumaille, että kun molemmat syövät samaa multaa ja juovat samaa vettä, niin miten niistä voi tulla niin erilaisia? Kyllä luonto on ihmeellinen. Näin on. Kiitoksia. Soitat sinne Naantalin suuntaan ja mukavaa iltaa. Samoin, hei.